Tervetuloa Tekoälyä arkijärjellä -sarjan pariin. Tässä sarjassa puhutaan siitä, miten tekoälyn ja koneoppimisen käytännön sovellukset muuttavat meidän maailmaa nyt ja tulevaisuudessa. Tänään aiheena on rakkaus. Yes! Mutta lähinnä hei se ihmisten välinen. Meidän 7 sisarusta tulevaisuudessa -näyttelyn tekoälykertoja Jennifer, en ole vielä kuullut, että hänen olisi kukaan rakastunut niin kuin Skifi-leffa Her-käyttöjärjestelmään. Mutta voivatko tietokoneet auttaa meitä sydämen asioissa? Löytämään sen oikean tai pysymään rakastuneina? Siitä otetaan tänään selvää. Nyt ollaan jännän äärellä. Tervetuloa keskusteluun tietokirjailija Mari Koistinen. Sekä Peter Lange, sä oot kehittänyt jo pitkään ja toimit edelleen hyvinvoinnin ja tekoälysovellusten parissa. Kiitos. Mari, sä oot kirjoittanut kirjan teknologistuvassa maailmassa, miten me löydämme treffikumppaneita. Ovatko koneet tässä meitä ihmisiä älykkäämpiä vai teemmekö me edelleen tosi huonoja valintoja? Me tehdään sekä hyviä että huonoja valintoja, kuten ennenkin, ja eihän ne koneet tee lopulta niitä valintoja meidän puolesta edelleenkään deittimaailmassa, että kyllä me siellä itse ja meidän aivomme sit lopulta tekee päätökset, eivätkä edes ennen sitä ensikohtaamista oikeastaan voi vielä tietää, että natsaako mulla tämän kanssa, että ei, teknologia ei vielä ole meitä vienyt niin pitkälle. Mä oon ymmärtänyt, että tässä nettideittailussa se turhauttaa eniten, että pitää selata niin kuin järjetön määrä ikään kuin porukkaa, jotka on potentiaalisesti jo alun alkujaankin ihan vääriä. Voiko koneoppiminen tai algoritmit auttaa tässä urakassa? Kyllä ne voi, mutta se on aika rajallista, että aika pitkään on toivottu, että nettideittailussa, tai annettiin ymmärtää hyvin kauan, että me, kun me ruksitaan sinne, että haluan tällaisen ja tällaisen kumppanin ja itse olen tällainen ja tällainen, niin koneet osaa yhdistää meidät sitten juuri oikean ihmisen kanssa. Mutta näinhän ei sitten lopulta käynytkään. Me ei itse asiassa itse tiedetä, millaista kumppania me välttämättä halutaan, tai sitten me ihastutaan aivan toisenlaiseen. Et meillä voi olla jotain tiettyjä kriteereitä, että väitetään, että missään nimessä ei saa tupakoida esimerkiksi. Mutta sitten, kun tulee se aivan ihana suloinen tyyppi, niin se, että no se tupakoikin, niin se ei sit enää olekaan niin tärkeä tekijä. Eli tällä tasolla koneet ei ole pystynyt niin kuin muuttamaan sitä meidän tavallaan ihastumisen ja rakastumisen logiikkaa. Mutta tavallaan kuitenkin tuosta, että valintoja ja mahdollisuuksia on niin paljon siellä, se kyllä pitää paikkansa. Ja siihenhän nämä nykyiset sovellukset, siellä ruksuttaa kyllä algoritmit taustalla, jotka pyrkii siihen, että me kohdattaisiin tavallaan enemmän semmoisia meidän tasoisia ihmisiä. Se kuulostaa tälleen sanottuna aika pahalta, mutta siihen on ihan hyvä syy, että me nähdään sellaisia, niin kuin periaatteessa ohjelmat laskisivat semmoisia enemmän meille näytille niitä tyyppejä, joiden kanssa se olisi mahdollisempaa se suhteen syntyminen. Mutta joo, on se siis suurimmassa tietysti, että olihan se ennen helpompaa, jos käytössä oli se oma kyläyhteisö ja ne yhdet lavatanssit ja sieltä niin kuin 70 ihmisestä paras, niin onhan se silloin helpompaa. Peter, teillä on ollut jo 5 vuotta työn alla sovellus, joka auttaa siinä vaiheessa, kun se oikea on jo löytynyt, mutta ehkä sitten jotain semmoista pientä ehkä rakkauden hiipumista on saattanut olla havaittavista, ja tarkoitus olisi kuitenkin vielä yrittää pitää tämä nykyinen parisuhde ennen kuin etsii sitä seuraavaa oikeaa. Eli parisuhteen hyvinvoinnin parantamisen pelillinen prosessi. Kerro lisää. Parisuhteet elää aika haastavaa aikaa. Ihmiset elää pidempään kuin koskaan, ihmiset vaatii toisiltansa enemmän kuin koskaan, ja samaan aikaan Tinderissä odottaa 1000 paviainia, että sä teet mokan. Se, miten me pyritään auttamaan parisuhteessa tässä kyseisessä sovelluksessa, on se, että jokaisella ihmisellä on oma historia. Hän on tiettyjä tarpeita ja haaveita, ja usein sitten näitä tarpeita laiminlyödään. Ja tärkeää onkin tässä, että me pyritään tämän sovelluksen kautta löytämään ne oikeat asiat, joilla on se suurin teho. Kun sä joka tapauksessa teet asioita, niin tee niitä oikeita asioita ja kohdistaa se energias niihin, jolloin silloin se vastapuoli myöskin saa niistä sen irti, mitä sinun yrität viestittää niitä. Eli auttaako koneoppiminen tai data meitä tässä jollain tavalla? Mikä sen datan rooli on tässä teidän sovelluksessa? No, se lähtökohta on se, että koneoppiminen tai tekoäly perustuu siihen dataan, mitä kerätään. Mitä enemmän meillä on dataa, sitä enemmän me nähdään yhtäläisyyksiä tiettyjen pariskuntien ongelmien välillä ja pysytään suosittelemaan asioita, että esimerkiksi tämän tyyppisissä ongelmissa toimii tämän tyyppiset ratkaisut, että kokeile näitä.
No, minkälaisia tuloksia te olette saaneet? Voiko siis todella rakastua enemmän siihen samaan vanhaan kumppaniin sen takia, että älylaite ehdottaa tasaisempaa tiskivuoron tyhjennystä ja vähän hierontaa perjantai-iltana? No, kun puhutaan rakkaudesta ja onnellisuudesta, niin siellä taustallahan on aina tekoja ja sanoja. Ja tällaiset sovellukset parhaillaan tukee sitä arkea, että ne ohjaa sut ymmärtämään sitä toista paremmin ja sitä kautta tekemään ja sanomaan oikeita asioita, jotka tuottaa sitä hyvää oloa siinä suhteessa. Eli siinä mielessä joo, näin se toimii. Eli ne saisi ainakin niin kuin muistuttaisi siitä, että tekisi vähän parempia valintoja siinä arjessa, missä on muutenkin aika paljon ruuhkaa. Niin, mehän ei pyritä lisäämään tavallaan niitä asioita, vaan me yritetään suunnata niitä tekoja niihin oikeisiin asioihin ja sanoin, että et ei missään tapauksessa tuoda lisää sitä kännykkäaikaa. Niinpä. Hei Mari, onko mä ymmärtänyt oikein, että myös näissä sovelluksissa, missä etsitään kumppania, niin tässä kehityksessä on konsultoitu esimerkiksi antropologeja, että saataisiin koneet jäljittelemään enemmän ihmisten taipumuksia? Kyllä, joo, myös siltä puolelta, mutta myös siltä puolelta, että me ymmärrettäisiin, että se teknologia ei ratkaise niitä kaikkia asioita. Eli se antropologinen näkökulma tuo siihen esimerkiksi sitä, että vaikka ne on ne ruksatut vaihtoehdot ja sitten ne valokuvat, niin kuitenkin meidän aivot, ne tekee tosi nopeasti siitä informaatiomäärästä, mikä me saadaan sieltä toisen deittiprofiilista hyvin nopeasti raksuttaa nopeammin kuin mitä meidän koneet pystyy tekemään päätelmään siitä, että natsaisiko mulla tuon ihmisen kanssa. Ja sitten toisaalta antropologit on auttanut meitä ymmärtämään sit esimerkiksi sellaisia peruskäyttäytymissääntöjä, että miten sillä nettideittailussa pitäisi toimia. Että ei kannata välttämättä haalia vaikka 30 ihmistä, joiden kanssa viestittelet kiivaasti, koska sitten mitä suurempi joukko, niin sitä on hyvin mahdollista, että me ollaan tyytymättömämpiä valintaamme. Eli on tehty tutkimuksia, joissa on nähty, että jos valitset vaikka 8 ihmisestä, otat sillä nettideittailussa ne 8 ihmistä, niin kuin nyt keskityn näihin, käyt treffeillä ja näin, niin todennäköisesti jos valitset vain niistä 8, olet onnellisempi kuin jos valitset siitä, montako paviaania sinä nyt sanoikaan, niin se on todennäköisesti me ollaan vaan tyytymättömämpiä ja se valinnan massa on liian iso. Eli me tarvitaan kyllä tällaista ihmiskäyttäytymisen ymmärrystä siihen, että me pärjätään mahdollisimman hyvin myös siinä teknologistuvassa deittimaailmassa. No kun sitä mä just mietin tavallaan, että olisiko ihmiset sitten kuitenkaan tyytyväisiä ikään kuin siihen kumppaniin, jonka se asiantuntija tekoäly sieltä nyt sanoo, että tämä on se sinun the oikea, jonka kanssa sulla on parhaat mahdollisuudet niin, tulla onnelliseksi. No, sitähän on mahdotonta sanoa, niin kuin Peter tuossa mainitsi, että meidän parisuhteet on ylipäätään muuttunut sen ihan jo siksi, että meidän elinikäiät on niin pitkiä. Meillä on totta kai tämä romanttisen rakkauden ajatus ja meillä on se, että niin kuin, ei nyt ehkä enää puhuta yhdestä ainoasta oikeasta, mutta kuitenkin ajatus siitä, että löytyy niitä täydellisiä kumppaneita. Mutta ehkä meillä on ylipäätään parisuhteet semmoisessa murroksessa, että voi olla, että yhä useammalla meistä on niin kuin monta hyvää parisuhdetta elämän aikana, että ei tarvitsekaan etsiä vain sitä yhtä. Ja oltaisiko me sitten tyytyväisiä siihen koneen heittämään? No, järjestetyt avioliitot kuulemma on aidosti onnellisempia kuin ne, jotka me tehdään jossain rakkaushuumassamme, että kun jotkut muut ovat tehneet niitä valintoja meidän puolesta. Että en tiedä. Vähän epäilen, että oltaisiko me sitten kuitenkaan niin tyytyväisiä, että jos siihen läntäisi, että tässä ota tämä Peter, hän on täydellinen match, niin voisi olla, että silti olisi sillä, että no mistä se koneen mukaan sen tietäisi, en usko. Mutta ehkä. Mutta kuitenkin ehkä niillä voi olla sit taas merkittävä rooli siinä, että sitten kun se kumppani on löytynyt, niin sitten olisi hyvin voiva ja pitkäkestoinen parisuhde. Niin, kyllä. Jos miettii ihmishistoriaa, niin ihmishistoriassa aina kun on pystynyt valitsemaan tiedon tai randomin välissä, niin aina on valitsettu se parhaan tiedon mukaan eteminen. Eli kun on menty esi-isät on mennyt metsään, niin ei ne ole mennyt sinne, mennään tänään tonne ja katsotaan vaan, he tietää tarkalleen mihin menee, millä metsästysvälineillä ja mihin aikaa. Ja sama pätee ihan kaikkea, eli tekoäly ei ole sillä tavalla niin pelottava asia. Sitten tulee sellainen tukeva asia, joka antaa meille tuki-informaatioa erilaisiin elämäntilanteisiin ja elämänhallintaan. Ja jälleen kerran, kun ollaan siinä tilanteessa, että käytänkö parasta mahdollista tietoa vai meenkö sokkona sattuman mukaan, niin ihminen tähän mennessä on valinnut aina sen tiedon hyödyntämisen. Ja siinä mielessä mä en pelkää sitä niin kuin tekoälyn hyödyntämistä tässäkään teemassa. Mahtavaa, kiitos. Me valitsemme siis tiedon ja tunteen. Kiitos tästä keskustelusta. Ensi keskiviikkona jatketaan vielä tekoälyn parissa. Nähdään silloin. Moro!
Thank you.